Tervetuloa siis seuraamaan lähetystämme täältä Torremolinoksesta Espanjasta, kun olemme tulleet nyt katsomaan suurta skeittikilpailua täältä jostain hallista. Ja täällä on todella paljon espanjalaisia nimiä, kovia nimiä skeittaamassa ja alue on siis todella mahtavasti rakennettu. Mutta nyt meillä onkin tässä, voisimme haastatella tähän väliin Daniel L. Spanksia. Hur mår du? Mår bra. Jag mår bra. Vad händer vi från linen? Missa linen. Hela dagen missa linen. Missa linen. The worst skateboarder in Finland. Tycker du om the street course? Ja, den var rolig. Vad händer ikvällen? Ingen med hir med runka! Det är stor fest. Grande fiesta. Var? Puerto Marina y Plaza de la Muchas House. Näin sutii täällä etelässä. Myöhemmissä jaksoissa nähdään vielä siis lisää tunnelmia täältä Costa del Solilta. Pysykää siis kanavalla. Sensormi-videokilpailu on yhä meneillään, eli 3-6 minuuttisia skedepätkiä kaivataan mukaan kilpailuun. Tarkat kisaohjeet löytyy www.dekki.net osoitteesta. Ja palkintona parhaille videoille on Adion Bammarkera kenkiä, Adion lippiksiä, Adion T-paitoja, Kuosin lautoja, Kuosin renkaita ja
Ja vasta yksi video on tullut, eli teillä on ihan järkyttävän hyvät mahdollisuudet päästä osalliseksi tästä kaikesta tavarapaljoudesta, mitä me ollaan täältä jakamassa pois. Eli nyt lähettäkää äkkiä niitä videoita. Ne voi olla CD-llä pakkaamattomana avina tai sitten mini-DV-kasetti käy myöskin. Ja teostovapaata musiikkia luonnollisesti. Eipä tässä ihmeempiä. Lähden lähteä tuonne Sangrialle. Hasta luekovaa!